Mä tuossa olen itsekseni ihmetellyt tänään, kun tuntuu, että sanaa pulppuaa joka suunnalta, että mitä mä oikein kertoisin. Mutta mä nyt ihan ensimmäisenä haluaisin kertoa niille, jotka ei ole vielä ollut yhdessäkään tämän kesän tilaisuudessa mukana, ja miksi mä kerron tietyistä asioista. Niin mä haluan kertoa vaan sitä, mitä Jumala on käskenyt kertomaan. Mä itsekseni ja olen aina ajatellut, että anna mun kertoa jotakin sellaista hienoa teologista, että ne niin kuin tietäisi, että tämän pallon sisällä pyörii myöskin jotakin muutakin kuin ihan tyhjiä, turhia asioita. Siellä aina rukousjonossa joskus tulee niitä muistuttelijoita, jotka alkavat laskemaan, että kuinka monta kertaa mä sanon Jeesus ja niin päin pois. Niin Herra lähti ja sanoi, että mä en sun teologiasta välitä. Ei ole kauheita. Aina kun luulee saavansa jotain, niin Herra tulee romuttaa. Ja nimenomaan hän sanoi, että tänä kesänä ja iltakokouksissa, niin sinä tulet kertomaan uskontekoja. Ja kyllä mä tietysti yritin vähän vastaanpanna. Herran kanssa on kiva aina kiukutella, että enkä mä yhtä pientä semmoista hienoa avausta voisi sinne pistää. Niin sanoi, että minä sinun hienosta avauksista välitä. Ja nimenomaan uskonteot on siksi, että Suomen kansalle on opetettu vuosikausia Jumalan sanaa. Niin kuin pitääkin, eikö niin? Mutta onko täällä herätystä? Ei oo! En minä ainakaan ole nähnyt. Ja sitten on ollut voitelua, jossa ei ollut sanaa. On vapistu ja tutistu sinne suuntaan ja kierretty ja no ilman ehkä lennelty. Mutta onko tullut herätystä? Ei oo! Missä on vika? Ja vika on siinä, että sana ja voitelu ei ole käynyt yhdessä. Ja se tulee olemaan lopun ajan herätyksen tuntomerkki, sana ja voitelu yhdessä. Ja julistettua sanaa ei ole yksinkertaisesti seuranneet ihmeet ja merkit. Ja kun mä aloitin tämän julistustyön, niin mulla on aina monia esirukoilijoita. Niitä on eri puolilla maailmaa, mun maailma on aika laaja. Niitä on Argentiinassa ja niitä on Australiassa ja eri kansakunnista. He ovat saaneet tehtävän rukoilla mun vaatimattoman tehtäväni puolesta. Mun tehtäväni on sellainen ruohonjuuritasoinen. Mä herättelen ihmisiä siellä lähtemään ja tekemään. Ja sen takia Herra varmasti mut on laittanutkin paikoilleen, että ihmiset näkevät, että jos tämmöinen mummeli pystyy menemään tuolla viidakoissa, niin sinäkin pystyt. Ja nimenomaan herättelemään nuoria. Ja mä toivon, että Jeesus tulisi vähän aikaisemmin kuin siinä vaiheessa, että mä joutuisin rollaattoria käyttämään, koska liianitta kertoo niin helposti siihen. Mutta Herra ennen kaikkea antoi mulle tämmöisen hirmuisen sanan aikoinaan erään profetian kautta siellä Australiassa, ja se oli Hesekielin toinen luku. Ja tämä ei kyllä mä erityisen ilahduttanut, mutta olen kuitenkin yrittänyt noudattaa sitä. Alku oli ihan jytisevä tässä kakkoskohdassa, ja me menisin melkein takertua tähän näin. Niin siinä sanotaan, että kun mä aina takerun niin yksityiskohtiin, missä on kivaa, niin siinä sanotaan, että niin minuun tuli Herran henki, kun hän puhui minulle, ja se nosti minut jaloilleni. Wow. Eikö olisi ihmeellistä, että jos sä makaisit tuossa noin, niin Herran henki tuli sinuun ja nosti sinut jaloille. Se on aina päinvastoin, että jos me ollaan jaloilla, niin sitten Herran henki kaataa. Mä oon tästä yhden kerran nähnyt tämmöisen aasialaisen kaverin, joka oli mun kautta tullut uskoon, niin kastunut pyhällä hengellä ja saanut ilmestyksen lahjan. Ja erään kerran, kun hän kaatui maahan, niin meillä oli muutamia ihmisiä siinä ympärillä, ja me todella saatiin hämmästelen katsoa, kun hän makasi siinä maassa, ja hän nosti kätensä pystyä. Hänen kasvonsa oli valtavan kirkkaat, ja hän nosti, tai siis niin kuin Herrankin nosti hänet itsestään ylös. Sitten hän laskeutui maahan. 3 kertaa hän nousi ylös. Arvatkaa, että me oltiin suorastaan halvautuneita. Ja sitten kävi sellaiset uskonnolliset vireet täällä, että onkohan tämä oikeasti oikeaoppisesti nostettu ylös, kun tavallisesti se menee päinvastoin. No, Herrankin kuitenkin todisti, että tässä on jotakin aivan semmoista pyhää ja ihmeellistä. Eikä me sitten häntä häiritty sitten tämän jälkeen, ja kun hän illan lopussa selkeni, niin mä sitten kysyin häneltä, että mitä sinulle kävi? Niin hän sanoi, että
Ani, miten niin? Mä sanoin, no kun sä niin kuin silleen sä nostit kätes ja sitten sinut nostettiin siitä maasta ylös. Ai jaa, nousinko? En mä tiedä, mutta Jeesus otti mua kädestä kiinni ja nosti minua. Ajattelin, että Jeesus tuli ja nosti hänet ylös. Herralla on kaikki mahdollista. Mä olin tietysti, sanotaan, että me ei saada olla kateellisia, mutta mä olisin itsekin halunnut kokea tällaista. No, tämä ei ole se pääasia, mä vaan takeruin tähän, mä rakastan tätä pikkusivuasioita. Niin se profetia oli näin. Kun mä lähdin nimenomaan Suomeen, niin mulle sanottiin, että tämä on se sinun tehtäväsi ja sinun täytyy puhua sitä, mitä Herra antaa sun suuhun, etkä sitä, mitä joku muu valtavirtaus tekee näin. Mä aina uudun vähän vastavirtaan. Niin se alkaa tuosta 4:7. Niin Herra käski puhua, että niille lapsille, siis ne lapset, joilla on kovat kasvot ja paatuneet sydämet, niiden luokse minä sinut lähetän. Ja sinun on sanottava heille, näin sanoo Herra, Herra. Kuulkoot tai olkoot kuulematta, sillä uppiniskainen suku he ovat. He tulevat kuitenkin tietämään, että profeetta on heidän keskellänsä. Mutta sinä ihmislapsi, älä pelkää heitä. Äläkä pelkää heidän sanojansa, vaikka edessäsi on ohdakkeita ja orjan tappuroita, ja sinä asut skorpionien seassa. Älä pelkää heidän sanojansa, äläkä arkaile heidän kasvojansa, sillä uppiniskainen suku he ovat. Vaan puhu heille minun sanani, kuulkoot tai olkoot kuulematta, sillä uppiniskaisia he ovat. Onko kiva lähteä tämmöisellä sanalla? Ei se nyt ainoastaan vaan suomalaisia koske, vaan sitä maailmaa, missä mä liikun. Ja se oli Herran varoitus siitä, että sinä et saa puhua mitään muuta kuin mitä minä annan sinulle puhuttavaksi. Jos joku toinen sanoo, että sulla on maailmanlaajuinen ministeri ja Herra sanoo jotakin muuta, niin sinä et mene siihen samaan hunajaan mukaan, eikö niin? Ja ei tämä kovin helppoa kyllä ollut tämän jälkeen. Enkö mä voisi niin kuin vähän jotain semmoista hellempää vähän puhua? No, voi sanoa, että niin kauan kuin olen evankelistana ollut, ja se on aika kauan aikaa, niin skorpionien seassa sitä silloin tällöin on joutunut olemaan. Ja mä uskon, että niin me kaikki uskovat. Skorpion on se, joka aina pistää vähän omia, eikö niin se häntä pistää, ilman että sä hoksaat sitä. Ja eihän se mitään meille vaikuta, jos vieraat meitä moittii, eikö niin? Vaan se, että aina tämä isku tulee niin kuin omien kautta. Mutta Herra sallii sen toisena, koska sillä tavalla hän hioo meitä ja tekee meistä siihen tehtävään kelvollisia. Ja mä haluan toistaa, että tässä ehkä jotkut ovat olleet tosikin kokouksessa, mutta sellaisen asian, mikä tapahtui mulle Englannissa. Herra aivan ihmeellisellä tavalla avasi ovet sinne ja se on yksi niitä maita, mitä mä en ole koskaan halunnut sinne mennä. Kukapa teen lipittelijöistä välittäisi. Kahvissa on K-vitamiinia ja englantilaisilla ei ole edes huumoria. Mutta Herra on aina lähettänyt sellaisiin maihin, missä mä itsessäni voi päteä. Ja mä aina sanon ei. Sinnehän minä en lähde sitä, paitsi ne puhuvat englantia väärällä aksentilla. Australialaiset puhuvat sillä tavalla, että laitetaan perunasuunista toiselta puolelta aina pulpahtelee joitakin sanoja. No joka tapauksessa tänä vuonna mun jälleen pyydettiin, että nyt sun täytyy tulla sinne. Mä yritin kaikenlaisia tekosyitä sitten keksiä, että minä en ehdi ja Herra on antanut Ranskan minulle ja oli kutsuja moniin muihin maihin. Ja jotakin mä aloin sitten niin sanotusta profetiakirjasta etsimään. Mulla on sellainen kirja, mihin mä oon vuosien aikana kirjoittanut niitä sanoja, mitä on tullut ja muillekin on tullut. Ja mä aloin etsimään siitä ja yhtäkkiä mä tulin sellaiselle sivulle, missä oli 15 vuotta sitten minulla Australiassa tullut profetia, jossa eräs lähetyssaarnaaja oli sanonut, että kaksi viimeistä maata, joihin minä sinut lähetän, on oleva Englanti ja Israel, ja sitten minä tulen takaisin. Ja mä ajattelin, että tässä täytyy olla joku erehdys. Ei Herra voi Englantia tarkoittaa. Ja mä selasin sitä vihkoa eteenpäin, ja sitten sieltä tuli 10 vuotta sitten tullut profetia,
tismalleen samalla sanalla. Mä sanoin, miten tämä on jäänyt muuta huomaamatta. Ja kun mä selasin sitä eteenpäin, niin 5 vuotta sitten on tullut tismalleen samanlainen sana, että 2 viimeistä maata, joihin minä sinut lähetän, on oleva Englanti, sitten tulee Israel ja sitten Jeesus tulee takaisin. Sitähän minä voisin sanoa, että tuleeko se vain minulle takaisin, vaan tuleeko se yleisesti. Me ei koskaan tiedetä näitä asioita. Ja Herra aukoi sitten kaikki nämä asiat. Ja ennen Englantiin lähtöä, niin Herra alkoi puhumaan mulle näistä Hesekielen luista. Tämä on Hesekiel 37, ja kaikki me tunnetaan nämä jakeet. Ja minua erityisesti siunaa tällainen kohta, kun jae 7, jossa sanotaan, että minä ennustin niin kuin minua oli käsketty, ja kävi humahdus, kun minä ennustin, ja katso, kuuluu kolina, ja luut lähestyvät toisiaan. Eikö ole ihmeellistä? Kolina kuuluu, kun luut lähestyvät toisiaan. Ja evankelistani olen aina ymmärtänyt tämän tällä tavalla, että joo, että seurakunta on kuollut, ja siellä on kuolema padassa, ja kolina kuuluu, ja herätys tulee, ja niinhän me kaikki ajatellaan, ja niin minäkin ymmärsin, mutta Herra sanoi, että minä paljastan tästä jotakin uutta. Mä ajattelin, että no ehkä se tulee alkaa raksuttamaan sitten, kun aika on, ja unohdin sen. Ja mä kävin eri kaupungeissa Englannissa saarnaamassa, ja siellä on aina tämmöinen tapa, tämä on teille vinkkinä vaan, että kun puhuja on lopettanut, niin sitten sinne tulee liiderit profetoimaan ja siunaamaan. Et eikö se ole kiva tapa tämmöinen näin? Tulee ilmestyksiä ja profeetioita, ja tosi hienoa. Eihän meillä Suomessa tämmöistä tapaa, mutta me voitaisiin aloittaa tänään. Niin siellä eräs pastori tulee mun luokseni ja sanoo, että Herra antoi mulle juuri sana. Ja se on Hesekiel 37, se koskee kuolleita luita. Aha, ja tuliko siellä jatkoa? No ei, mutta kyllä Herra sen sitten varmasti tutki sitä. Ja kun menin toiseen kaupunkiin, niin ihan sama profetia tulee. Herra alkaa puhumaan sinulle kuolleista luista, ja ne liittyvät todella niin kuin sinuun ja siihen maahan, mihin sinä menet. Heti tuli mieleen, että joo, kyllä siellä kolisee. Kyllä siellä on kuolleita luita paljon. No, viimeisenä päivänä jälleen, niin eräs leidi tuli mun luokseni Raamatun kanssa tämän rukouksen jälkeen. Mä sanoin, että ethän suinkaan vaan sanonut mitään Hesekielen luista. No on sulla hyvät, tarkat tiedonsanat. Mistäs tiesit? Mä sanoin, että en minä tätä varsinaisesti tiennyt, mutta kun se tuntuu toistuvan minun elämässäni, niin mutta olisi kiva saada selityskin siihen, kun Herra sanoo, että jotakin uutta alkaa tapahtumaan. Ja hän sanoi, että no en minä tiedä, onko minulla selitys, mutta se tarkoittaa luovia ihmeitä. Mä otan, eikö se tarkoittaa seurakuntaa? Mä otan, en mä tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta se tarkoittaa nimenomaan, että Herra alkaa tekemään luustossa ihmeitä. Ja se on aivan niin kuin lämpimäisiä siihen, mitä tulee tapahtumaan. Mä otan, onpa mielenkiintoista. Ja mehän eletään lopun aikaa. Ja kun mä tulin Englannista, niin ensimmäisessä kokouksessa alkoi luuvikoja parantumaan. Polvilumpioita, niveliä, lonkkia, niskoja, niskan pullistumia, välilevyjä. Mä olin ihan järkyttynyt. Sillähän minä mitään tee. Herra oli lähettänyt vissiin kaikki parantavat enkelinsä tekemään näitä ihmeitä. Ja seuraavassa kokouksessa se jatkuu. Ja koko viikon se jatkuu. Aina tähän päivään saakka. Mä uskon, että tänäänkin se jatkuu. Herra todella tarkoitti, että hän antaa lämpimäiset, mitä tulee tapahtumaan. Sillä ennen kuin mä lähdin Australiasta, niin mä aina saan tarkat profetiat, mitä tulee tapahtumaan missäkin maassa. Niin eräs luotettava lähetyssaarnaajalla toimii tarkkaan profetialla ja sanoi, että älä odota tänä vuonna niin kummallisia asioita sinun syntymämaassasi. Mutta jos et sinä, nyt kun mä olin vähän semmoinen kapina, että minä en kyllä sinne mene, mitä mä siellä teen? Siellä käy porukka kuin vilkkilässä kissoja joka ikisestä maasta, mitä mä siellä teen? Niin Herra sanoi, että sinun täytyy sinne mennä, jos et sinä nyt mene sinne, niin siellä maassa tehdään sitä juurityötä nyt. Ja tämä vuosi on oleva ennalleen asettamisen vuosi, ja seuraavana vuonna minä teen jotakin. Mitä? Mulla ei vastausta siihen tullut. Mutta tämä vuosi liittyy siihen seuraavaan vuoteen. En minä sano, mitä tulee tapahtumaan. Mulla on oma arvioni ja omat odotukseni. Mutta mä voin sanoa niitä ääneen, koska se voi olla, että mä tulkitsisin sen väärin. Mutta tämä vuosi on merkittävä vuosi seuraavaan vuoteen. Ja sen, mitä Herra jo 35 vuotta sitten puhui, ensimmäinen profetia, mitä mä ikinä olen keneltäkään saanut, mä edes tiennyt, että semmoisia on olemassa.
niin siinä puhuttiin Suomesta ja Suomen lopun ajasta ja tehtävistä, mitä silloin tulee tapahtumaan. Ei niinkään minun tehtävistä, mutta yleensäkin. Ja ennalleen asettamisen vuosi tarkoittaa, että teitä asetetaan ennalleen. Jos teillä on ollut jotain asioita, että teillä on ollut näky, ja joku on puhunut teille profetian sanan, ja te olette olleet pettyneitä, mitään ei ole tapahtunut. Ja mä uskon, että nyt on kaikki enkelit lähetetty liikkeelle asettamaan ennalleen niitä asioita, mitä sielun vihollinen on ryöstänyt teiltä kaikkina näinä vuosina. Et älä ihmettele sitä, mitä hellettä sun elämässäsi on ollut. Ja sä oot ollut ehkä kuin erämaassa. On kahdenlaisia erämaita. Toinen, missä niskurit asuvat. Ja yksi erämaa, minne Herra laittaa sinut. Ja se on se erämaa, missä sinua valmistetaan lopun ajan tehtävää. Jos et sinä käy sitä läpi, niin tehtävä ei voi koskaan muokkautua sinussa. Ei Herra anna mitään kouluttamatta. Kun sä astut siihen tehtävään, niin ei silloin enää kouluja käydä. Se on vähän sellaista, mä tulin eräältä matkaltani ja oli vihollinen oikein survonut mua. Se oli täällä Tyynenvaltameren saarilla ja oli kaikenlaista sattunut. Ja en mä sitä tietenkään näytä, mä oon hirveän hyvä niin kuin siinä, että pitämään, niin kuin sanotaan, sellaiset kasvot, että ei varmaan kukaan näe, että jotakin on tapahtumassa. Ja mulla oli tämmöinen ladies meeting, niin kuin sanotaan, leidien tilaisuus. Siellä oli muutamia evankelistoja ja naisia oli tullut sinne. Ja mä sitten vaan sanoin, että hello, how are you? Ja niin kuin siellä nyt sanotaan, että kaikki hyvin. Ja ne osaa hirveän hyvin aussit kaiken tämmöisen peruskielen, jossa ei sanota mitään. Aikoinaan, kun mä menin Australiaan, niin tyhmyydessäni aloin selvittämään, kun joku kysyy, että how are you, että mitä sulle kuuluu, niin mä aloitin sitten alusta. Mä huomasin, että mä puhun puulle, ei ollut ketään kuulemassa enää. Niin siellä tuli yksi profetta mun luokseni ja katsoi minua ja sanoi, että kuule Anne, mitä ylemmässä tikarappuja menet, niin sitä suuremmat pirut sua on vastassa. Mutta niin on valkeuskin. Ei se tarkoita sitä, että sä uraportaissa nouset ylemmäs. Me mennään vähän tänne niin kuin alatasoon. Niin yksi ainoa lauseni laukas kaikki. Ai sitähän se taas olikin. Muista, että kun vihollinen sinua rusikoi, niin Jumalan kirkkauskin on silloin kovempi. Älä koskaan luovuta. Mulla on semmoinen luonne, että sen verran suomalaista sisua on varmasti jäänyt, että varmasti en luovuta. Mä haluan saatanaa ampua napakymppiin. Mä haluan, että mä kävelen tuolla kadulla ja pirut tulee vastaan, vaikka me niitä näkisikään, sitä miettinen tulee tuolta äkkiä toiselle puolelle katua. Sillä eihän saatana voi meitä ajaa pakoon, vaan meidän pitää ajaa sitä. Ensimmäinen lahja, minkä te olette saaneet Herralta, kun te tulette uskoon, on auktoriteetti. Jumalan sana sanoo, ainakin minun raamattini sanoo näin, että kaikki auktoriteetti on annettu Jeesuksessa Kristuksessa myös sinulle. Ja saatanan tehtävä on hämätä. Sulkea sun silmäsi ja sanoa, että ei sinusta mihinkään ole. Katso nyt. Jos ei mitään muuta osa sanoa, että olet suomalainen. Sä oot ton näköinenkin. Ja Jumalan tehtäviin kuuluu nimenomaan se, että sinua valmistetaan kuin viiniä. Ja viiniähän valmistetaan näin, että, ja se on myöskin Jumalan sanassa kirjoitettu, että sitä kaadetaan niin kuin aina erilaiseen astiaan ja toiseen astiaan ja erilaiseen astiaan, ja se sakka aina jää sinne pohjalle, kunnes kirkastuu. Ja näin meillekin tapahtuu, että meitä aina kaadetaan niin kuin astiasta astiaan, kunnes meistä tulee kirkkaita. Ja me ollaan juuri, että me eletään lopun ajassa. Jotkut ihmiset puhuvat, että me eletään lopun ajassa, mutta ne ei usko sitä, ne ei elä sitä todella. Vaan mitä lopun aikaan kuuluu? Morsiammen puhdistus. Ei ole lopun aikaa, jos ei ole morsiamen puhdistusta. Ja miten morsianta puhdistetaan? Vähän raavitaan kuonaa sinusta pois. Eikö ihana? Tekee niin hyvää. Ei me kukaan siltä säästytä. Jumala on sen näin suunnitellut ja täällähän se lukeekin. Se on Jeremia 48, voitte pistää luvun 11. Tai 48. luku jää 11. Ja tämä tarkoittaa kristittyjä. Mä oon se muutama päivä sitten keksinyt. Surutonaa Moab ollut nuoruudestaan asti ja levännyt rauhassa sakkansa päällä. Vau! Wow.
Ei sitä ole tyhjennetty astiasta astiaan. Sen tähden siihen on jäänyt sen oma maku. Eikä se haju ole muuttunut. Eikö ihanaa, kun meitä tällä tavalla survotaan? Ja Jumala ei halua, että meissä on se lihanhaju. Hänhän on sanonut, että kun uhreja laitettiin, niin siinä pitää olla kallis ja hyvä tuoksu. Joten anna puhdistuksen tapahtua. Jos et sinä salli sitä, niin sitten tapahtuu se, että kun kutsuhuuto kuuluu, siellä oli 5 viisasta ja 5 tyhmää neitsyttä. Kumpaan porukkaan kuulut, ei ollut mitään välimuotoa. Kaikki oli uudesti syntyneitä kristittyjä. Jos et saa antanut puhdistuksen tapahtua, niin sä huomaat, että kato, kaverin jalat lähti tonne noin ja mä en päässyt mukaan. Mä oon Herralle sanonut, että please, Herra, että jos mä en missään muussa onnistu, niin anna mun olla ylöstempauksessa mukana. Joku totesi mulle, että mut eikö se ole hienoa, että sä pääsit ekana, kato, jos sä oot kuollut, niin haudataanko sitä ensin. Haluaisinko minä nousta ilmaan multakokkare päässä? En varmasti halua. Sitten katsoo sieltä jostakin taivasta sieltä. Ne kaverit tulee ja katso, kyllä on mahtavaa. Mä haluan olla mukana siinä aidossa tapahtumassa. Ja mä haluan ketkutella niin kauan hengissä, että kun vaan pihisemällä pihisee, niin mä vielä menen tuolla ihan viimeisen hengenvetoon asti, että kyllä se kohta tapahtuu se ylöstempaus. Aamen. Herra on hyvä. Siellähän sanotaan Obadiassa 9. luku ja 11. jae, että sinä päivänä minä pystytän jälleen Daavidin sortuneen majan ja korjaan sen repeämät ja pystytän sen luhistumat ja rakennan sen sellaiseksi, kun se oli muinaisina päivinä. Tätä mä odotan. Viimeistä herätystä. Sato on valmiina jo. Miksi Jumala sitä viivyttää? Mä kerron teille salaisuuden. Siksi, että seurakunta on täynnä pampinovaippoja käyttäviä kavereita ja naisia ja miehiä. Toiset lupsuttaa tuttupulloja. Miten sieltä voi tuoda sen surkeimman porukan tänne seurakuntaan sisälle? Teidän pitää olla jo niin valistuneita ja niin kypsyneitä kaikessa siinä mahtavassa sanan opetuksessa, jota te olette vuosien aikana saaneet, että te pystytte ottamaan vastaan sen surkeimman sukupolven, mikä tuolta maailmasta tulee. Jos ne tulee tänne sisään, tämä sato, niin ne kuolee, niistä tulee samanlaisia kuin tekin. ei mihinkään kehitytä. Ja kohta ne on takaisin tuolla maailmassa. Vaan kaikki ennalle asettaminen tarkoittaa, että kaikki hengen lahjat toimivat. Vai osaatko kuvitella sellaista tapahtumaa, että minä en tiedä millä kadulla te siellä taivaassa elätte. Minä ainakin aion asua siellä Halleluja Kiitoskadun kulmassa. Siellä on joku pikkuluukku mulle, niin että sinne tulee sitten sisar Tiina Töttörään ja issias vaivaa hirveästi. Ja sanoo, että tällä miettisellä sairauden parantumisen lahjata, voitko laittaa kätestä hänä? Ja minä sitä sanotaan, Jeesuksen nimessä tulee terveeksi. Ei siellä enää tarvita parantamisen lahjoja eikä kielillä puhumista ja mitä nyt niitä onkaan. Eikä meillä anneta niitä lahjoja vain siksi, että me istutaan seurakunnan penkillä ja tiedetään, että tämä on mun penkki. Mä oon laittanut joka sunnuntai purukumin penkin alle ja mä oon merkannut sen. Mä sanon, että ne on käyttöä varten annettu. Ne on tuonne kadulle annettu. Mä en onnistuisi missään tehtävässä, jos mä jättäisin ne pakettiin aina rullalle mun kotiin, kun mä lähden saarille. No on pakko toimia siellä. Mä otan aina uskon askeleet. Okei, nyt mä otan työkalupakista tämän, nyt mä otan taas tämän. Ehkä mä en tarvitse tota lahjaa seuraavana päivänä tai tänä päivänä, mutta jonkun mä tarvin sieltä joka tapauksessa. Ja mä ollaan aina kuulolla. Herra, mitä minä tekisin tänään? Mikä lahja toimii tänään? Sitä mä en tiedä, mikä sitten se varsinainen virkalahja, mutta sieltä aina otetaan. Aivan niin kuin timpuri, puuseppä. Se ei aina tarvita. Yhtenä päivänä tarvitaan vatupassia, toisena tarvitaan vasaraa, toisena. En minä tiedä, mitä timpuri tekee, mutta jotakin ainakin kun talo nousee, mitä liene. Ja me ollaan jo armeijassa. Ja kun mä asun Israelissa, niin mä aina tiesin, koska on liikekannallepano. Sen tiesi siitä, että nuoret kaverit, siviilivaatteissa, niitä oli kaikkialla. Ja ne liftas. Koska siellä täytyy ottaa aina liftarit kyytiin. Se merkitsi sitä, että aha, sota on tulossa. Ne eivät
niin kuin sotilasvaatteissa menneet. Niillä oli aina iso jenkkikassi ja siellä oli se konekiveri, sehän sitä hän saa kuljettaa kotona, eikö kiva. Niin tiesi, että ahaa, nämä matkustaa rajalle. Se oli semmoinen salainen liikekannallepano, koska ei haluttu, että vihollinen tietää sitä. Me ollaan kanssa siviilivaatteissa, me ollaan armeija. Meillä on salainen liikekannallepano sielun vihollista vastaan. Halusit sä tai et, niin sä oot armeijassa. Mä en tiedä armeija-arvoja. Mä en tiedä mitään muuta kuin kapteeni Karju, Vänrikke, Nappula ja mitä niitä nyt olikaan. Täällä voi olla alokkaita, mutta täällä voi olla kapteeneitakin. Ja Jumala kouluttaa sinusta työntekijää siihen armeijaan. Sä voit olla pioneeri. Mä oon ehkä pioneeri joillekin alueilla, koska mä haluan aina mennä sellaisiin paikkoihin, minne kukaan muu ei halua mennä. Ja nimenomaan siksi, koska Paavali sanoi, etten rakentaisi kenenkään toisen perustukselle. Ja juuri ne paikat täytyy vallottaa, jossa kaikkein pahin suhina käy. Ja mulla on mittana se, että jos jossakin alueella on terroristeja, niin mä haluan löytää itseni sieltä. Eihän se valo koskaan mene sinne, jos ei joku sitä julista. Ei mulla mitään menetettävää. Jos joku mut ampuu, niin mähän menen suoraan taivaaseen. Tosin mä menetän sen ylöstempauksen, mutta mitään muuta siinä ei ole. Ja jos sä lähdet, kun Jumala käskee sinun lähtemään, niin mitä sinun täytyy pelätä? Ei yhtään mitään. Ja niin mä olen sitten huomannut, mihin ikinä mä menen, niin se on tosiasia, että siellä on taifuuni, tsunami, katastrofi, vallankaappaus, sota. Mutta sehän tekee vaan elämän mielenkiintoisemmaksi. Se olisi tappavan tasasta, jos mitään ei tapahtuisi. Ja Herra on antanut sitten niitä palkintojakin. Mä yleensä asun jonkun pampun päällä, mitä siellä sattuu olemaan. Niin tuo Mauno kerran kysyi tämän kesän aikana, kun joudui olemaan hänen kotonaan niin kuin yötä, niin heillä oli yksi vapaa huone ja sanoi, että minä et oikein tiedä sitten, että voisitko sinä tässä nyt sitten nukkua tässä petissä. Mä katsoin sitä hienoa sohvaa siinä, mä sanoin, että en minä varmasti voi. No, miten me nyt sitten tehtäisiin tämän kanssa? Mä sanoin, no, kun siinä ei kulje vana muurahaisia eikä ole kirppuja. En mä ole tottunut niin hienoa. Niin... Fitsillä, kun mä olin viime kerralla, niin mä olin tilannut sen matkan, ja kun mun täytyy aina suunnitella nämä matkat etukäteen, että Herra sanoi, että lähde sinne ja sinä ja sinä aikana, eihän niitä enää peruuteta. Niin mä olin jälleen eräs niistä, joka laskeutuu Nandin lentokentälle, kun muita evakuoidaan pois. Ja mä ajattelin, että tiesinhän minä taas tämän. No syynä oli tulva. Fitsiä ei ole koskaan koetellut niin massiivinen tulva kuin sillä tällä kertaa oli. Nandin kaupunkia kiertää iso joki merelle ja se on tämmöinen kiemurainen niin kuin käärme. Ja kun tsunami iski sinne, niin se veti kaikki sillat poikki ja kaiken roskan ja ne takertuvat niihin mutkiin. Jonka seurauksena kaupunki joutuu kokonaan tulvan alle, tämän 2-3-kerroksiset talotkin. Ja se teki suurta tuhoa. Siellä on suurin osa näistä liikkeistä intialaisten omistamilla, puolet väestöään hinduja. Ja mikä on haaste. Ja Herra on laittanut sinne hindujen parin tekemään työtä. Mutta heillä oli sitten sydämet myöskin avoimena. Ja mä sitten yritin etsiä jotakin majapaikkaa itselleni. Ja ajattelin, että jos nyt tällä kertaa menisi ihan niin kuin uskossa kysymään, niin tuolta sitä hienosta hotellista. Niin majapaikkaa. Ja he sanovat, että kumma kyllä, että joo, kyllä täältä löytyy. Olisikohan niin kuin suviittiä? Joo, kyllä löytyy. Mä oon ennenkin kysynyt, mutta ei siellä ollut mitään, semmoista ihan pikkukoppia vaan. Niin kysyt, mikähän se hinta on. Niin he oikeastaan antoivat mun niin kuin valita se hinnan ja se oli älyhalpa. Ja sen takia, että siellä ei asunut ketään. Matkailijat oli evakuoitu pois. Eli mä sain paljon parempaa kuin joku Penihin. Penihin joutuu vaan joku Seratonin yläkerran vuokraa, mutta mä sain koko hotellin ja se oli 300 huonetta. Ja sitä paitsi mulla oli ihan omat turvavirkailijat. Niitä oli 4 ja ne vaihtoi aina vuoroja ja ne kiersi sitä mun huonetta. Mä olin hyvin turvassa siellä ja sitten mulla oli ihan oma ravintola, ei ole Penihinillä. Ihan omat tarjoilijat, kokkikin oli. Ei nimittäin ollut ketään muuta kuin minä. Ja tämän seurauksena niin mä sain tehdä ihan mitä mä halusin.
niin kun kaupungissa sitten kuului tämmöinen huu, että Anne on tullut tänne kaupunkiin, niin siellä hotellin toimistovirkailija, se oli tuttu sitten hänen kanssaan, niin ilmoitti, että 8:00 aamulla, että täällä on eräs henkilö, joka haluaa tavata sinua. Tää aika, että äkki ottaa papirit ja voisi päästä ja avata ovi. Niin siellä oli tuntematon henkilö, joka halusi pelastua ja sieluhoitoa. Ja kun mä olin hänet selvittänyt, niin sitten puhelin soi jälleen, että no täällä on se toinen odottamassa, ja kolmas odottamassa, ja neljäs odottamassa. Mulla oli ihan oma vastaanottokin siellä. Eikö ole mahtavaa? Ja sitten kun mä lähdin pois, niin siellä oli pastorit saattamassa mua, ja mä ihmettelin, että nyt mä oon taas tullut tänne oikeaan aikaan väärälle lentokentälle. Sillä siellä ei ollut ketään, muuta kuin minä. Ja sitten mä näin yhden tutun lentokenttävirkkailemasta, että onko tässä lipussa nyt ihan oikein, että tässä on joku humaus nyt käynyt, että onko minä sotkenut tässä jotakin, että missä ne ihmiset, kun tavallisesti koutuu hirveästi jonottamaan siellä, ja kyllähän te nyt olette matkustaneet, tiedätte. Ja se, että ei kyllä, tämä on ihan oikein, että on viimeinen jumbo, joka lähtee nyt Australiaan. Mä sanoin, missä ne muut on, no evakuitu jo. Niin mulla oli ihan oma jumbo. Eikö Herra ole hyvä? Ei tarvitse olla mikään Hollywoodin tähti eikä mitään, niin mulla on paljon paremmin nämä pullat uunissa. Herra järjestää sulle ihan kaiken. Hän, niin kuin mä sanoin, että on ennallaan asettamista. Herra on todella ihmeellinen. Niin siellä tuli jälleen sielu ja usko. Ja kun sä rohkeana lähdet näille retkille, ja mä muistan, kun mä ensimmäisen kerran menin Fitsiä, tai ei se nyt oikeastaan ensimmäinen kerta ollut, mutta kun Herra antoi hinduväestön, niin hehän palvovat tämmöistä jumalaa tai jumalatarta, joka ei pärjää kahdella kädellä, sillä on 8. Niin eräs uusselantelainen hinduliikemies, joka oli tullut uskoon, niin sanoi, että Anne, jos sinä käytät profetian lahjaa, niin varmasti se väestö tulee uskoon. Mutta ei ne tämmöistä sairauden parantamista kyllä usko. Ja mä ajattelin, että miten niin? No kun ne kysyy joka ikinen aamu siltä jumalattareltaan neuvoa sen päivän asioihin, mutta kun se Jumala koskaan vastaa. No hän puu voi vastata, eikö niin? Ja no sitten kun siellä oli muutama hindu, sitten mä sain heitä kokoa ja puhuin heille. Pelastussanomainen Jumala sanoi sitten siinä, että nyt sitten profetoit, mutta et silleen normaalisti. Mä sanoin, anteeksi. Mikä on se normaali tapa ja mikä ei ole. Sinä kerrot niille menneet. On niin hirveän helppo profetoida tulevia, eikö niin? Jos ei ne matsaa, niin lähde karkua, eikä tule koskaan enää siihen kaupunkiin. Helppo, eikö niin? No nyt pitäisi sitten kertoa menneet, kun kaikki tietävät, tuntevat toinen toiseen, minä en tunne ketään. Jumala oli ihmeellinen, kun otat uskon askeleen. Ja aloitat, niin jokaiselle tulivat aivan tarkkaan niin kuin menneet asiat. He ottivat kaikki kännykät käteensä. Ja seuraavana päivänä pidettiin puun alla kokous, oli hinduja täynnä. Ja saivat kokea herätyksen, se tuli tämmöinen miniherätys. Niin he soittelivat joka puolella, että tulkaa kuuntelemaan, että täällä on Jumala, siis ei minä, vaan Jumala on olemassa, että se puhuu, se tietää kaikki meidän asiat. Koska ne pystyivät heti kontrolloimaan se, että aha, joo. Totta kai Jumala puhuu niin kuin tuleviakin asioita, mutta sitähän he eivät vielä tienneet. Mutta he tiesivät oman elämänsä, mitä oli tapahtunut heidän elämässään. Että joskus Jumala tekee näinkin päin. Mutta kaikki nämä lahjat on annettu teille. Ja mä olen sitä varten, että mä kerron teille, että laittakaa ne toimintaan. Jos et sä koskaan käytä profetian lahjaa, niin mistä sä tiedät, miten se toimii? Aloita tiedon sanoista, lähde tuonne kadulle. Mulla on semmoinen nuorten ryhmä, ja minä sitä ryhmää olen keksinyt, mutta hän pulpahtelee meillä väärää aikaa, 11 aikaa yöllä tai jotain, niin kuin nuorilla on tapana, ne ei tunne kelloa. Eikä niistä koskaan lähde pois, mutta kuin aamuyöstä. Niin ne lähtivät niin kuin katuevankeliointiin, mutta ei tavallisella tavalla. Kun ne sanoo, että ei tällä tavalla oikein sieluja voita, että joku ottaa traktaat ja joku ei, ja sanotaan, no käyttäkää sitten niitä tiedon sanoja. Ja lähtivät rohkeasti käyttämään tiedonsanoja. Ja ne meni ihan nappiin. Ja sitten sitä käyttäkään sen seuraavaksi sairauden parantamisen lahjaa. Niin Herra alkoi paljastamaan heille, kun he laittoivat nämä käyntiin. Ihan nuoria kavereita.
niin he tulivat iloisena kertomaan, että ajattelee, että tiedon sanoilla niin Herra paljasti ohikulkevasta ihmisistä, että tuossa on syöpä, tuolla on selkävika, tuolla on toi, ja he aina meni sen ihmisen eteen ja sanoi, että hei, saanko puhua sulle jotain, että onko sulla selkävika? Joo, mistä sä tiedät? Saanko rukoilla? Ja tiedättekö, että Herra alkoi parantamaan ihmisiä? Siellä uskosta osattomia varten nämä lahjat on tarkoitettu. Kyllä joskus luulisi, että nämä on tarkoitettu myöskin uskoville. Niin sairasta porukkaa mä uskovat olla. Mun Raamattu ainakin sanoo, että seurakunta, että jos joku sairastaa, niin tulkoot ja vanhemmisto rukoilkoon, mutta en minä tiedä sitten, mitä tapahtuu, mutta sairasta ollaan sairasta porukkaa. Mutta meidän pitäisi olla niitä terveempiä, että Jumalan sana toimii täydellisesti meissä. Mutta mä uskon, että se, mitä mä oon kokeillut, mitä Herra puhuu Hesekielen luista, niin se tulee tapahtumaan täällä Suomessa. Ja mä odotan innolla seuraavaa vuotta. Ei se on oikeastaan kuin puoli vuotta, kun sitä tässä hilpasee tänne, eikö niin? Mä olin ihan luopunut toivosta, että mä en halua tulla enää Suomeen. Täällä ei tapahdu yhtään mitään. Ensimmäisen 4 päivän aikana, kun mä olin täällä, mä kuulin vaan, että seurakuntia on hajonnut, keskinäisiä riitoja, toi tappelee ton kanssa, sisäisiä riitoja, ulkoisia riitoja, lahkoja, lohkoja, eri seuroja. Joku seurakunta oli hävinnyt kokonaan markkinoilta. Mä ajattelin, että mitä tämä tämmöinen on? Seurakuntia oli yhdistynyt, semmoisia, jotka oli entisiä vihamiehiä, mutta ei ne ollut kuin muutama 10 hillu enää siellä. Mä ajattelin, että mitä täällä on tapahtunut täällä Suomessa? Vuoden aikana aivan kuin semmoinen hirmuinen hämminki. Ja kaikki oli vihossa kaikkien kanssa. Mä olin 4 päivää tällä, että mä lähden Pariisiin. Mä lähden tuonne Ranskaan. Mä kestän olla täällä. No onneksi tapahtui tuolla Laukaassa aivan mahtavia asioita, että usko palastaa. Että Herra aivan niin keräs sinne luterilaiset papit ja sitten omansa tullessaan. Ja helluntai pastorikin erehtyi sinne. Aatelkaa. Ja se jopa peruutti kokouksensa ja käsket seurakuntalaiset tänne, näistä tuli pelastusarmeija ja vapaaseurakunta ja kaikki yhdessä, veljet itki ja halas ja valtava rakkauden läsnäolo. Ihmisiä oli niitä sisään, ei enää olisi tahtunut mahtumaan, että jes, Herra näytti, että tämä on sitä esimakua. Tällainen tulee tapahtumaan täällä meidän maassa. Ja viimeinen päivä, kun olin semmoinen kuin Fathos Hard seurakuntaa puhumassa, niin siellä nämä halusivat rukoilemaan puolestani, niin siellä oli yksi kaveri, mä katselin semmoinen, olisiko semmoinen 30, hän ei tullut siihen rukoilemaan, mutta itki hirveästi. Ja mä ajattelin, että toi on varmaan se sielu, joka jäi hoitamatta sitten siinä rukousjonossa, että mä menen sitten tämän jälkeen, mä sitten kysyn häneltä, että mitä sulla oikein on, ja jos Herralla olisi niin joku sana. Niin mä sitten menin hänen luokseen, sanoin, että mitä veli itkee tässä näin, että voinko mä rukoilla sun puolesta. Niin hän sanoi, että no ei se nyt oikeastaan siitä kiinni ole, mutta minä näin näyn. Ja se maa, johon sinä menet, nyt seuraavaksi, hän ei tiennyt mikä maa, mutta se maa, niin minä näin, että se maan yllä oli synkkä musta verho. Ja sitä minä aloin itkemään. Ja minä olin rukoillut tässä, että se musta verho lähtisi sen maan yltä pois. Ja mä sanoin, että mä menen Suomeen nyt, että... Ehkä se sitten tarkoittaa sitä, no mitä sitä maata vaivaa? Mutta kun en minä tiedä, kyllä siellä on vähän hässäkkää ollut, mutta no pelkääkö ne venäläisiä? Sitten mä sanoin, en minä usko, että niitä pelkää. Ei kyllä Suomen pojat vielä voittaa, että jos ne on velipolvia, niin ne on venäläisetkin. Ja jos suomalaiset on uppoutunut sinne tietokoneisiin, ja eikä ne enää tee niitä kehoharjoituksia, niin venäläisetkin on uponut tietokoneisiin. Et en mä nyt osaa sitten sanoa. Ja sitten mulle yhtäkkiä tuli mieleen, että mut... Jos on se uskonnollisuuden vaippa. Että sitä se kaveri siinä rikko. Uskonnollisuuden henki. Lakihenkisuus, uskonnollisuus. Se pitää rikkoa. Ja jotakin tapahtui tuolla Savonlinnan luterilaisessa kirkossa, jos mä olin tässä, koska mä olin pari päivää sitten saarnaamassa, niin se oli aivan jotain mahtavaa tapahtuu. Niin siellä tämä liideri tuli mun luokseni ja se alkoi hirmuisesti huutamaan. Ja sitä vielä seuraavana päivänä soitti mulle, että minä olen maailman hiljaisin ihminen. Minä en tiedä mitään, minulla tapahtui. Minä varmaan ajattelin ihan kauheita hänestä ja kyllähän se kirkossa kaiku. Ja kyllä se olikin outoa. Korva oli vieläkin lukossa seuraavana päivänä. Ja sanoi, että semmoinen voimalataus iskeytyi häneen, että hän ei pysynyt yölläkään nukkumaan. Mutta hän koki, että sen kaupungin yläpuolelle meni rikki jotakin. Ja niin todella... Niin kuin mä uskon, niin on tapahtunut, että Jumala, että siellä on varmasti joskus ollut herätys. Mutta
niin kuin Englannissakin Jumala lähetti mut sellaisiin paikkoihin, missä joskus aikoina on ollut herätys. Ja mä uskon, että täällä Suomesta, kun täällä on joskus aikoina ollut herätys, niin se tulee. Ja mä uskon, että se tulee kaikkien ihmeen ja merkkien kautta. Ja ne tapahtuu teidän kautta. Kun sä vähän lähdet liikkeelle, Jumala alkaa tekemään niitä ihmeitä teille. Musta on aina niin mielenkiintoista nähdä, mitä Herra tekee. Mä olin eräässä paikassa pitämässä kokousta ja siellä oli vanhempi pariskunta, mentiin sitä hänen kotiinsa. Iso talo oli ja aika uusi talo ja he sanoivat, että tiedätkö tämän paikkakunnan historiaa, että täällä on alkanut metodistiherätys. Ja metodistikirjoitakaan kuolleita siellä, mutta metodistiherätys alkoi täällä. Mä sanoin, no tiesihän mä, että mä oon eksynyt semmoiseen paikkaan, missä herätys on alkanut. Ja joka tapauksessa kokouksen lopussa, niin se emäntä sanoi, että siellä on sitä keittiössä kaikkea juotavaa, jos haluat niin kun juoda ja syödä jotakin. Ja mä lähdin kävelemään sinne keittiöön päin ja tein semmoisen kulmakäännöksen ja menisin mennä yhden kaapin luokse, niin yhtäkkiä emäntä huutaa, älä, mä astu siihen. Ja mä astuin ja kaaduin maahan, että humaus kävi. Ja sitten kun sinne pöppörössä nousi, että mikä minuun iski, niin emäntä tuli siihen, että no kun sä olit niin nopea, kun siinä paikassa seisoo enkeli. Mä, wow, humaus iski minu. Se oli talossa, paljon rukoilti. Ajatelkaa, että heillä oli kotona enkeli, jonka monet aina näkivät. Se seisoi siinä vartiossa niin joka päivä. Hän sanoi, että no kun minä en ehtinyt varoittaa, sanoi, että aina kun ihmiset tulee, niin minä yritän katsoa, että mihin ne astuivat, että ei vaan mene siihen, missä se enkeli seisoo, no aina ne kaatuu maahan. Vau! Wow. Eikö ole ihmeellistä? Herra on hyvä. Niin. Te olette niin odottavan näköisiä. Mä toivon, että mikään pilvi ei sumena teidän näköänne, että sä näkisit uskon silmin. Mitä on tuleva? Kun sä näet uskon silmin, ei ole minkäänlaisia rajoituksia. Mä en koskaan halua hyväksyä tappiota. Ja joskus Jumala tekee näitä asioita niin ihmeellisellä tavalla, että kunnia menee hänelle. Ja semmoisesta mä tykkään. Ja niitä mä oon tuossa kirjassakin kertonut, mutta mulla oli kerran 700 lasta ympärillä, niin muuten kaikki uudesti syntyi. Ja semmoinen vipinen jytinä kävi sinne ja Santa pölisi, se oli rannalla. Ja sitten joku alkoi nyhtämään mua farmareista, että tuu täti tänne. Ja kun mä käännyin katsomaan, niin siellä muovituolilla istui semmoinen vanha lady. Ja mä ajattelin, että mitä se täällä nuorten joukossa tekee. Ja se puhui takalokkia, että minä ymmärtänyt. Niin se sitä vaan näytti, niin kuin, että mä ymmärsin, että oikein siunataan. Ja katoliset haluaa aina siunausta. Ja minä sitä laitoin käteni sen päälle ja sanoin sitä, että bless you. In the name of Jesus. Minä siunaan sinua Jeesuksen nimessä ja käännyin sitten ja lähdin siitä pois. Nyt on mummo onnellinen. Enkä mä sitä ajatellut sitä sen kummemmin. Seuraavana päivänä yksi mun opettajista tulee ylös, että tiedätkö mitä, että se jää se mummo, kun juoksi mua iloisenaan vastaan. Ja sanoi, että se on täysin parantunut. Mä sanoin, jaa, mikä mummo? No se, joka istui siellä muovituolilla sillä rannalla, se oli halvaantunut. Kun sä käännyit, niin sitten se lähti kävelemään. Mä en nähnyt mitään. En mä edes ehtinyt rukoilla sen puolesta. Jumala, kun viis veisaa, minkälaisia liturkeja me pidetään. Tämmöisestä ihmeestä mä tykkään. Jumala oikein näyttää sulle, että minä sinun traditioistasi välitä, kuinka pitkän rukouksen, kilometrin pitkän rukouksen kierrät sitä, ja ihan kuin se sinusta olisi kiinni. Monta kertaa eroinen, tiennyt, että tämmöisiä ihmeitä. Että hän näyttää, että hän on se, joka on ihmeiden tekijä. Ja niin kuin siinäkin tapauksessa kunnia meni täydellisesti Kristukselle. Ei Jeesus tarvitse meidän pitkiä litanioita. Hän voi sekunnissa tehdä sen, mistä meillä menee 10 vuotta. Mä oon huomannut myöskin, että monta kertaa nämä polvisairaudet ja nämä, mitä nyt on tapahtunut ihan nyt muutamien, tai niin kuin tämän viikon sisällä, niin ei tarvitse, kuten Jeesuksen nimessä, niin miltä tuntuu. No en minä. Ai jaa, hei se liikkuu. Sekunti. Maalliset lääkärit antaa fysiota ja kultapiikkejä ja linkutat sitten siinä vuoden, tuntuu paremmalta. Eikö ihmeellistä, että taivalliset lääkärit tekevät sen sekunnissa? Joskus on prosessi. Jumala sen sitten tietää millä tavalla. Toinen tämmöinen ihme oli
mikä oli ihan niin kuin Herrasta myöskin, niin se oli massakokous ja mä rukoilin ihmisten puolesta ja siinä oli eräs leidi, joka piteli tämmöistä 7-vuotiaista tai 6-vuotiaista tuossa niin kuin sylissään. Ja se näytti sen pojan jalkoa, että ne on semmoiset letkut. Että poika oli ilmeisesti halvautunut ja ei pystynyt kävelemään. Ja minä ajattelin, että tuonkin piti tuohon nyt sitten tulla. Kun minun usko ei jokin riitä tähän. Niin Jeesushan sanoi heti mulle, että no ei minä sinun uskoa kysy, käytä minun. Niin kuin yksinkertaista. Ja mä koskin sen pojan jalkoiselta Jeesuksen nimessä, että mä puhun elämää näille luille. Silloin sun täytyy puhua elämää. Luovaa ihmettä tapahtuvaksi. Että Jeesus tekee se ihmeen. No ei siinä mitään tapahtunut. Mä oon okei, seuraava. Ja tämä leidi lähti sitä kantamaan tätä poikaa pois sen ison massiivisen hallin ulko-ovelle. Ja hetken kuulutta siellä kävi semmoinen humaus ja filippiläiset kyllä osaa puhua. Ja mä ajattelin, että se oli se aika, kun terroristi tuli hyökännyt siihen kaupunkiin. Se oli vähän semmoista hässäkkää. Ja mä ajattelin, että no voi ei, nyt ne tuli tänne. Kun ne oli jo uhkaillut. Nyt ne tuli tänne. Että kaipa tässä hengissä selviä. Että ei tule mitään massamurhaa. Ja mä lähdin sitten yhden mun avustajista, että me äkkiä katsomaan, mitä siellä on. Mihin täällä täytyy piiloutua? Tai mihinkä sitten edestä nyt yleensä voi piiloutua? No hän juoksi sinne katsomaan sitä iloisena, kun siellä oli ihmismassa kerääntyneenä siinä. Ja hän sitten juoksi takaisin ja sanoi, että tiedätkö mitä? Se äiti, niin kuin se ehti siihen ovelle, niin se poika parantui täysin. Ja se lähti juoksemaan. Siitä se häsläkkä oli. Ja ihmiset alkoi huutamaan, että kiitos Jeesukselle. Eli älä luovu heti toivosta, että kun sun puolesta rukoillaan, niin siellä näkymättömässä maailmassa tapahtuu heti jotakin. Jumala aina tekee jotakin, kun me käytetään tätä mahtavaa nimeä Jeesus. Siinä on auktoriteetti. Ja mä uskon, että Suomen kohdalla alkaa tapahtumaan näitä luovia ihmeitä. Ja sinun kauttasi, sinun. Ei Jumala kysy sun uskoa sen. Ei hän kysy sitä, kuinka monta raamattukoulua sä oot käynyt, 5 tähden raamattukoulu sinne ja traditionlainen raamattukoulu tänne. Ei hän katso, ootko sä laajapinta-alainen, anorektinen, nuori, vanha, vaihdevuotinen. Hän katsoo, että onko sulla avoin sydän. Ja jos sä oot halukas, ja sä oot halukas käymään sen Herran koulun, niin on parempi kulua käytössä kuin ruostua käytön puutteessa. Niin ota se pilvi sun päältäs pois, mikä estää sun näkökyvyn ja mikä sumentaa sun uskos. Ja lähde liikkeelle. Niin sä huomaat, että ihmeitä alkaa tapahtumaan. Se heti ensimmäisellä kerralla tapahtuu, niin jatka. Niin, että Jumalakin on hermostunut. No kai sille pitää antaa sitten noita ihmeitä, kun se ei vaan luovuta. Monta kertaa Jumala katsookin meitä, että onko se ihan tosissaan. Haluaako se sitä todella? Sillä ei se ole helppo tie. Vihollinen ei tykkää siitä, että sinä astut semmoiselle tielle, niin kuin sairauden parantaminen. Koska jos joku henkilö on parantunut, silloin todistus hänessä itsessään. Ja sitä vastaan sieluvihollinen ei koskaan voi asettua. Koska sinun oma suusi todistaa, että Jumala on elävä, Jumala on todellinen, hän on parantanut minut. Jos se kelpasi Jeesukselle, niin sen täytyy kelvata myös meille. Ja siellähän Raamatussa sanotaan, että monia muitakin ihmeitä tapahtui, mutta siitä tulisi pitkä eepos, jos kaikki ne kirjattaisi ylös. Pietarin varjo paransi. Ja nykyisin niin on kaikenlaisia erilaisia ihmeitä. Monet ihmiset on sanonut mulle, että joo, että nyt kun tulee ne hirvittävät ajat, niin oletko se sitä varastoinut tarpeeksi ruokaa ja silleen, että heilläkin on maakuopassa sarniinipurkkeja ja sillipurkkeja ja näkkileipää ja mitä siellä nyt sitten on, niin kuinka kauan sinä pärjäät niillä sarniinipurkeilla? Että ei, jos kun pedonmerkki tulee, niin sitä ei sitten voi ottaa. Ja vau, mun Jumalani antaa muutaman timanttin. Sitä tulee muuten timantteja taivaalta. Minä olen saanut yhden rubiinin. Asetat sen vaan tuonne Sivan kassalle ja sanoo, että osta sen koko liikkeen. Tällä kertaa ostakka 12 kananmunaa ja 2 tomaattia. Ruokit koko seurakunnan. Mulla on tämmöinen fitsiläinen uskova,
mä näytin yhtä timanttia, joka oli tullut erälle ystävälle, mulla oli niin kuin kuvassa se. Ja hän sitä katsoi, voiko minäkin saada, voiko minäkin saada? Minähän tietysti sanoi, no totta kai, tietysti ei se varmaan sitä saa, mutta no juu, kyllähän sitä. Hän oli vahva usko, vasta uskoon tullut. Seuraavana päivänä hän soitti sitten mulle, että saanko minä tulla näyttämään jotakin, mitä? No minä näytän sen sinulle. Ja hän sitten tuli meille ja näytti, että kato, kaksi timanttia. Kuinka monta sinulla on? Mä sanoin, totta, miten sä ne sait? No, niin kun sä sanoit, että sinäkin saat, niin minä vaan rukoilin ja siihen ne napsahti. Voi ku helppo. Ihan samoin kävi, kun mulla on semmoisia kuvia, monet olette nähneet niitä, että ne on tuolla erässä kokouksessa tapahtunut, kun otin digikameralla kuvia, niin liekkejä tuli ihmiset, kun ne ylisti. Kuinka moni on nähnyt nämä kuvat, varmaan moni teistä. Niin kuin liekkejä tuli apostolisena aikana apostolien päälle. Niin minä sitä vähän vanhemmille uskoville näytin, että kato tämmöistä. Tämmöistä tapahtuu, niin Asvitsilän uskova tuli sinne, justi pelastunut meille, että sanoi, ai voisiko minäkin nähdä niitä. Ja niin kuin liekkejä tulemasta. Ei minä muuten ole liekkeistä nähnyt, niin kuin tässä on, mutta niin kuin kuvissa näkymästi, juu, totta kai rakkaani, totta kai sinäkin näet, että menisi nyt pois siitä, että mä voisin vähän niin kuin aikuisille näyttää näitä, että sanahan se tärkeää, että oikein niin. Ja sitten niin päin pois, mitä nyt näistä tämmöisistä ilmiöistä, en mä niistä välitä. Ja sitten meillä oli tämmöinen raamatutunti sitten kaikkien näiden vähän pitkälle ehtineiden kanssa seuraavana päivänä, että me näitä sanaa pyörittelimme sitten siinä. Siis mistä ei koskaan yleensä ole mitään hyötyä, mutta niin kuin pilkkuja haljotaan ja niin kuin tiedätte. Et näytämme, että kyllä meillä tätä viisauttakin päässä on. Ja silleen, niin eikö tämä sielu sitten soittanut, saanko tulla teille? Mä sanoin, no kuule, etkö mitenkään voisi tulla vähän myöhemmin, kun sinä tuskin viihdyt nyt täällä, kun sinä olet vasta pelastunut. Ja meillä vähän niin kuin tämmöistä vähän korkeampaa teologiaa nyt sitten tässä. No en minä sitä välitä, mutta kun minä olen innostunut. Mä sanoin, no, tule nyt sitten. Ja hän tuli, ja ei hän malttanut olla hiljaa. Hän sanoi, voiko minä nyt jo kertoa jotakin? Mä sanoin, tässä nyt menisi kyllä tunti vielä, mutta no sano nyt sitten nopeasti, mitä sulla on. No kun sä sanoit eilen niistä liekeistä, mä sanoin, niin. No, että minäkin voisin niitä nähdä. Mä sanoin, niin. Niin, minä sitten kävin rukoukseen tänä aamulla, ja niitä sitten ilmestyi 1,5 metrin korkuisia ja 1 metrin korkuisia eri värisiä. Niitä oli koko huone täynnä. Niitä vaan meni ylös alas tunnin verran. Mä sanoin, sä oot saanut ilmestyksen lahja. Ai minkä? Niin, siis se on niinku ilmestyksen lahja olemassa ja Jumala aukaisee sun silmät ja sä näet sitten kaikkia tällaista. Ja en minä tiedä, mutta minä otin sen videokamera ja sitten filmasin ne. Joku meistä sitten sanoi, että no, tuliko niistä kuvista jotakin? Joo, mulla on kamera tuossa mukana. Hän otti sitten kamerasta, ottakaa, mä laitan sen tähän kohtaan. Tossa ne menee. Niin me kaikki, meillä on lautasen kokoiset silmät. Liekkejä. Sitten joku sanoi, että miksei mulle koskaan ole kukaan kertonut, että ilmestyksiä voi filmata. Sitten tulee joku pystymetsästä, eikä sille kukaan sanonut mitään. Ja näin tapahtuu. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Niin älä ajo pienessä päässäsi erilaisia rajoituksia aseta Herralle. Vaan sano, että mitä ikinä sinä haluat, jos on sielun pelastus päämääränä, tee se. Äläkä välitä sitä, jos jalkapohjia vähän hiillostetaan. Se tapahtuu sulle joka tapauksessa, teet jotakin tai et. Ja jos et sinä lähde liikkeelle, niin penkki syttyy palamaan. Niin kuin yksi argentinalainen ystävä kertoi, että pienestä kirkosta varastettiin 2 ainoata tuolia, mitä heillä oli. Ne oli vähän käytettyjä tuolia, mutta kun ei muitakaan ollut, ne oli tarkoitettu pastorille ja sitten vissiin vanhimmiston veljelle. Niin hän alkoi hirmuisesti rukoilla, että se, joka on ottanut ne, niin tuo ne tuolit takaisin. He sydämestään rukoili, mitä me yleensä me välitetään tuoleista, mutta niille se oli tärkeää. Niin parin päivän kuluttua tuolit ilmestyi sinne seurakuntaan ja niitä tuli tuomaan yksi kaveri ja sanoi, että hän tunnustaa, että hän otti nämä tuolit, ottakaa ne. Ja hän sanoi, mikä tuli sitten hätä näissä tuoleissa. No kun kukaan ei voi istua niihin, kun penkki palaa. Ja
joka kerta, kun joku yritti istua, niin takapuoli sytty tulee. Eikö ihmeellistä? Herra tekee kaiken. Ja mä uskon, että mä haluan kertoa teille vain esimerkkinä tämän, että mitä syöjä sirkka sinulta on vienyt ja ryöstänyt, niin nyt on ennalleen asettamisen vuosi, että ne tuodaan takaisin. Niin kuin Davidkin lähti sotaan, niin siellä jäi sitten niitä pupuhousuja odottamaan sinne rannan toiselle puolelle, joen toiselle puolelle, mutta David oli niin jalo, että hän antoi heille yhtä suuren palkkion. Ja tuossa on teidänkin osuutenne. Meillä jokaisella on erilaisia tehtäviä. En mä tarkoita sitä, että nyt kun mä kerron näitä asioita, että jokaisen täytyy lähteä kaatopaikalle. Ei se mitään kivaa ole. Mutta sulla voi olla joku toinen tehtävä. Jos sä haluat lähteä jonnekin saarille, niin siellä on satoja saaria. Jokaiselle riittää ihan oma saari. Ei tarvitse mun saarelle tulla. Pikkusaaria, isoja saaria, katso vaan miten sinne mennään yleensä veneellä. Hirmuisessa myrskyssä, mutta sä saat ihan omaan valtakunnan. Mm. Ja jos ei muuta, niin Jumala voi avata sulle oikein Johanneksen ilmestyksen tuonne eteen. Filmi pyörii koko ajan, sekin on mielenkiintoista. Herra tuon näitä ilmestyksen aiheita ja esirukousaiheita sinulle, niin kuin munkin esirukoilijoilleni. Varsinkin kun mä palaan Australiaan, niin siellä on tummat renkaat esirukoilijoiden silmien ympärillä. Ja siksi, että meillä on päivä, kun teillä on yö ja päinvastoin, niin joutuu yöllä valvomaan. Vähän tämmöisen erikoisia, mutta Herra antaa sulle mittatilaustyönä tehdyn tehtävän. Ja jos joku alkaa menestymään hengellisellä sektorilla, niin siunatkaa häntä. Älkääkä aina katkaisko kaulaa poikkeet. Tämä olisi mulla tarkoitettu tämä tehtävä. Me rakennetaan usein sitä uraputkea, mutta ei hengellisellä sektorilla voi rakentaa uraputkea. Jos sulla on avoin sydän, jos olet suostunut Herran kouluun, ei ole mitään esteitä, kuinka pitkälle sä voit mennä. Ja mä uskon myöskin sen, mitä Herra on sanonut, että se herätys, joka tulee tulemaan, se on hyvin lyhyt ja se on hyvin nopea. Jos sinä et ole varustautunut siihen, se menee sinun silmiesi ohi. Ja kaverit nappasivat ja voittopalkinnot. Ja siinä sä istut vielä edelleenkin purukumituolilla, eikä mitään ole tapahtunut. Ja sitä paitsi ne, jotka suostuu tekemään tämän puhdistuksen itsessään, niin mä vaan annan pieniä vinkkejä teille. Niin olemassa semmoinen lentoyhtiö kuin Filippus, niin ne, jotka on suostunut puhdistuksen, saa lennellä sillä. Mutta sinne, jotka et ole suostunut puhdistuksen, istut edelleenkin penkillä. Aattele, kaverit menee, siirretään paikasta toiseen. Sinä ei siirretä mihinkään. Niin mahtaa olla tylsää. Ja kaikki nämä, mitä on apostolien teossa, niin ne tapahtuvat. Niitä tapahtuu nyt jo Papua Uudella-Guinealla. Mulla on siellä pääseurakuntassa 600 ihmistä ja ne vaan kulkevat kadulle ja ne sanovat, että kaikki rammat nousee ylös. Jokainen, joka tulee kirkkoon, saa parantua. Siellä on tätä HIV-tautia paljon parantunut ja ne ei suostu mihinkään semmoiseen, että ei tapahtuisi ihmeitä. Ja kaikki alkoi vaan siitä, kun mä sanoin, että mä jaksan enää kertoa teille mitään. Lukekaa nuo apostolien teot ja tehkää sama. Se oli vitsi. No sitten ne kuukauden kuluttua kirjoitti, että saadaanko me mennä tyhjentämään sairaala, olemme kaikki nämä tievieret ja tyhjentyneet. Voitko opettaa meille lisää? Siinä vaiheessa mun mies sanoi, että älä ikinä kerro niille tästä Filippuksen lentoyhtiöstä. Muuten me ei ikinä päästä eroon niistä. Se on vain 3 tunnin matka Papualle ja takaisin. Eikä heillä ole mitään ongelmaa siinä, että ei ole ehtoollisleipä, että se on 4 päivän matkan takana. He laittaa tyhjän lautasen ja tyhjän lasin ja kiitos Jeesus, että annat ehtoollisleivät ja sitten annat tämän viiniin ja blubububububububub. Ja hantani pikkulevat tuli siihen. Mä yritin muuten samaa, mutta ei se tapahtunut. Eikä mä uskoa vielä riittänyt siihen. Niiltä pojilta ei uskoa puutu. Mutta se on esimerkkinä meille kaikille. Että me ollaan niin paatuneita, että mitä ei tapahdu, kun tullaan seurakuntaan. Kun me tullaan seurakuntaan, niin me odotetaan, että mitä ei tapahdu. Mutta kun me tullaan seurakuntaan, niin odotetaan, että siellä jotenkin tapahtuu. Odotetaan, että sairaat parantuu, eikö niin? Ja kun teidän puolesta rukoillaan, niin odottakaa, että nyt se tapahtui. Nyt mä parannuin. Ja nyt tapahtuu muutos mun ekonomisessa asiassa.
nyt mä saan työpaikan, mikä multa on viety. Puhu itsellesi niitä uskon sanoja, koska Jumala toteuttaa sun sanojesi mukaan. Koska hän haluaa sinulle kaikkea hyvää. Jumalan tarkoitus sinua varten on hyvä eikä huono. Siellä sanotaan, että hän siunaa omiansa. Ei siellä sanota, että hän kiroaa omiansa. Eikä mun Raamatussa sanota, että Beni-Hinille annetaan 100% Pyhän Hengen kaste, mutta sulle vaan neljännesosa. Vaan siellä on kaikille saman verran. Sulla on taivaalliset varastohuoneet sun sydämessä ja sun sisusta. Siellä on voimalaitos. Siellä on triljoonia salamoita. Päästä irti! Jos sulla on masennusta, niin se johtuu siitä, että sä et tee mitään. Eikö niin? Pyhä Henki rimpuilee siellä, se Pyhä Henki on masentunut. Ja se huutaa sille, päästä irti, päästä irti. Joka kerta, kun se näkee tuolla jotakin epätoivosta ja sielun ja sairaita, niin se haluaa, että se haluaa tehdä työtä. Mutta sinä et vaan päästä irti, en minä kehtaa. Mitä jos tässä joku työtoverikin menee tästä, en minä kehtaa. Mitä jos ei mitään tapahdukaan? No mistä sä sen tiedät, että sä tee jotakin? Aukaise suu. Paranna sairaita. Et sinä itsessäsi voi mitään tehdä, mutta Jumala odottaa sitä. Hän odottaa, että hän saa tehdä ihmeen. Ja niin kuin mä monta kertaa sanoin, että jos et tiedä, missä sairaita on, niin mene paikalliseen apteekkiin. Sieltä niitä löytyy. Eikä sun on pakko tietysti kuunnella sairaskertomusta. Mä aloitin sieltä. Ja mä kerron kokemuksesta. Mutta älä mene lääkärin vastaanottohuoneeseen. Siellä käy huonosti. Tämä mä halusin sanoa teille. Piti ihan sanoa jotakin muuta, mutta mä halusin vaan niin kuin ihan tässä ensilämpimäisenä antaa teille niin kuin tämmöisen uskon viren, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Jos Herra käyttää minua, niin hän käyttää teitä. Iskuja tietysti tulee, mutta se tekee elämän mielenkiintoiseksi. Jos ei mitään tapahdu, niin silloin sä oot väärällä tiellä. Silloin sä kävelet samaan suuntaan kuin saatana. Mutta jos koko ajan tapahtuu ja se rusikoi sinua, niin silloin sä oot oikealla tiellä. Ja se, kun sä opit olemaan välittämättä siitä, niin siltä loppuu keinot. Monta kertaa vihollinen iskee mua ihan samalla tavalla kuin ennenkin. Etkö sä parempaa keksi? Tää oli jo 3 kertaa tänään. Niin sä oot jo varustautunut siihen. Ja ei tässä sitten muuta ole ohjelmassa, mutta kun kysyy, että haluatko nyt tulla uskoon vai pelottelenko minä sinut siellä helvetillä ja madoilla ja kaikilla? Mä oon hirveän hyvä siinä. Mä oon aivan varma, että ainakin suuri osa, no 99% teistä ei nuku seuraavana yönä. Niin jos et tunne Jeesusta, niin olisi hyvä tulla tänne eteen tai katsoa näitä ylistysliidereitä ja purkaa sielusi heille. Mutta älä jätä sitä huomiseen päivään, sillä huomisesta sinä et tiedä, mitä tapahtuu. Ja mä oon sanonut tämän aikaisemminkin, että kun mä lähdin Brisbanesta, joka on mun kotikaupunki, semmoinen subtrooppinen alue, se oli massiivinen tornado. Ja tulvat. Ja tuuli puhui 230 km/h. Niin siellä oli, se oli just sitä aikaa, kun se iski, kun ihmiset lähtee töistä kotiin. Ja ihmiset jäi sitten toimistoihinsa katsomaan, tai eiköhän tämä tunnissa on ohi, tämä parissa tunnissa. Ja siellä oli nuori johtaja, semmoinen 40-vuotias. Hänellä oli kaikki, mitä maailmassa vaan voi hän oli menestyvä ihme niin kuin toivoa. Hän katseli sieltä ikkunasta, kun tavaroita lentelee ja niin päin pois. Ja hän tuohon sekaan voi lähteä. Niin yhtäkkiä rautapalkki lensi suoraan ikkunasta sisään, rikkoi sen lasin ja suoraan hänen otsaansa, hän kuoli siihen. Pelastumaton ihminen, joka luuli olevansa turvassa. Niin älä jätä sun pelastumista huomiseen. Sillä sinä et tiedä näin epävarmana aikana, mitä sulle sattuu. Ole varma siitä, että kaikki sun asiat on kunnossa. Sillä ei ole mitään muuta välimuotoa kuin on taivas ja helvetti. Ei ole mitään siltä väliltä. Eikä se ole vain sekunnin tuli, joka palaa sun kehon läpi siellä helvetissä, vaan se on iankaikkista. Se ei koskaan lopu. Niin älä jätä näitä asioita, selvittämättömiä asioita itsellesi. Siellä jos luette Galatalaiskirjeen 5. ja viimeisiä jaksoja sieltä, niin siellä myöskin sanotaan, että näitä vältä, epäjumalan palvelusta, idolien palvontaa, noituutta, juominkeja, mässäillä, no hän nyt kristitty niihin sorru. Ja samaan syssyyn siellä sanotaan kateutta,
pahanilkisyyttä, eri seuroja ja lahkoja, sillä tällaiset eivät pääse Jumalan valtakuntaan. Jos sulla on pikkunenkin osa kateutta sinun sydämessä, sä et pääse Jumalan valtakuntaan. Tämä on totuus. Ja näistä ei yleensä kerrota, puhutaan vain lässyn, lässyn, lässyn. Eikö niin? Niin anna anteeksi. Sä huomaat, että sä saat parantua sun sairauksistasi. Se on se, mikä pidättää, katkeruus ja anteeksi antamattomuus. Turhaan tulet silloin eteen pyytämään parantumista. Et ei kannata tulla tänne. Vain jos sun sydän on puhdas. Sillä kateus on meidän kansallissynti. Ja kun me tehdään tästä parantuminen, niin mä uskon, että Suomessa räjähtää herätys. Ja ennen kaikkea sinun omassa sydämessäsi. Ja silloin se tehtävä, minkä Jumala on varannut sinulle, niin tulee kukoistuksensa. Saat huomata, kun ovet aukeaa yhtäkkiä sun elämässä, sun edessäsi. Ja kaikki alkaa järjestymään itsestään. Ja sitten ei mitään muuta kuin ruvetaan rukoilemaan. Ja siellä on täällä rukoilemassa myöskin seurakunnan omat tiimit. Ja mä uskon, että sama pyhä henki vaikuttaa meissä kaikissa. Joku voi ottaa voitelua vähän enemmän ja joillakin voi olla enemmän ilmiöintiä, mutta ole vapaa. Ja ota vastaan, mitä Jumalalta tulee. Tämä voi olla se pelastuksen päivä ja tämä voi olla se päivä, jossa ehkä herätys alkaa. Kuka tietäisi alkaa juuri tänään, Kuopiosta, eikö niin? Aamen.